Uutiset. Lehdistön vapaus on uhattuna nyt myös Euroopan unionissa. Unkarissa pääministeri Viktor Orbán on vienyt maataan yhä yksinvaltaisempaan suuntaan. Ja viime vuonna Orbania lähellä olevat tahot hankkivat omistukseensa riippumattoman Index-uutissivuston. Pian päätoimittaja irtisanottiin. Vastalauseena iso osa toimituksesta marssi ulos ja erosi. Syntyi myös mielenosoituksia. It was a long process. It did not occur on that single day when he was fired. It started basically years ago. We just felt that this is a red line, so we need to step up. Myös Helsingin Sanomien edeltäjä Päivälehti lakkautettiin sensuuriviranomaisten toimesta sortovuosien aikana. Для закрытия ежедневной газеты были веские причины. Финны серьезно угрожали единству Святой Царской России. Päivälehti ei kuitenkaan luovuttanut. Se jatkoi ilmestymistään jo 4 päivän kuluttua uudella nimellä Helsingin Sanomat. And we know that in the Hungarian media sphere there are a lot of businessmen, basically oligarchs, who have strong connections to the government and to politicians. Miksi Hesari auttaa unkarilaisia toimittajia just nyt? No nämä kollegat sisarlehdessä Unkarissa, ne on tosi vaikeassa tilanteessa tällä hetkellä. Ja se tilanne on niin hankala, että se vaikuttaa ihan siltä, kun Päivälehden Helsingin Sanomien tilanne oli 100 vuotta sitten täällä meillä. Ja sitten tämä on semmoinen opettavainen tilanne, että jos se tapahtuu Unkarissa, se voi tapahtua missä päin tahansa Eurooppaa. Ja oikeastaan missä ikinä riippumaton journalismi on vaarassa, niin kyllä meidän täytyy jeesi kavereita. Irtisanoutunut unkarilainen toimittajajoukko ei luovuttanut, vaan perusti verkkoon pian uuden uutissivuston Telexin, joka on yksi Unkarin ainoita vapaita journalistisia toimijoita. Hei! Helppohan se on muita haukkua, mutta entä Suomen oma pesä? Kysykää siltä päätoimittajalta, kenen lauluja Hesari laulaa. Suu kiinni! Onko Helsingin Sanomat aidosti riippumaton lehti? Kenen äänellä se oikein puhuu? Hesari on riippumaton lehti. Meille riippumattomuus tarkoittaa sitä, että journalismia näkökulmittaminen tehdään itsenäisesti täällä toimituksen sisällä. Ja sitten lehdellä on oikeastaan semmoinen niin kuin sillanrakentajan rooli. Ja se tarkoittaa sitä, että me altistetaan meidän lukijat hyvin erilaisille mielipiteille. Ja se on sitä riippumattomuutta, mistä lehti pitää tulevaisuudessakin kiinni. Sanoma osti äskettäin ison nipun maakuntalehtiä. Eikö se näin rapauta koko mediakentän moniäänisyyttä Suomessa? No ei se rapauta, koska näillä lehdillä tulee jatkossakin olemaan ihan oma ääni. Eihän kukaan muuten niitä lue. Et se, mistä me voidaan olla huolissaan Suomessa, on se, että journalismin määrä vähenee. Vähän niin kuin kaikkialla muuallakin maailmassa sen takia, että tämä digitalisaatio etenee ja sitten tulee näitä taloudellisia ongelmia. Ja nyt Unkari. We launched a crowdfunding page and after 1 or 2 hours it became obvious that we did it. So I mean, people, the readers, wanted us to continue our work. In the first month, we collected 1 million euros. But soon as you built the paywall, then we can open notes and give you impressions and understanding of how the model actually operates. It was really useful when we had these conversations before. We launched Telex and since then we operate 24 hours a day and 7 days a week. And we provide impartial, fact-based quality news for our readers. We are independent, I mean, from all political parties. We just follow the rules of journalism. We are considered as enemies. So we will ask them questions. If they have issues, we will just scratch them. We will be attaining the interest. The advertisement market in Hungary is also influenced by the politics. One of the largest actors of the advertisement market is the Hungarian state itself. Hesari on jakanut Telexille sellaisia asioita, mitä me ei kerrota kilpailijoillemme Suomessakaan. Eli esimerkiksi uutispäälliköt on kuvanneet, millainen sisältö tuo uusia tilaajia ja kehitystiimi taas on jakanut digitekniikan yksityiskohtia. Unkarissa sananvapaustilanne on ikävä ja kieltämättä vaakalaudella mennyt huolestuttavaan suuntaan, mutta sitten maailmassa on iso joukko maita, joissa tilanne on vielä paljon pahempi, jossa toimittajia uhkaillaan hiljaisiksi, heitetään vankityrmiin, tapetaan.
Ja itse asiassa tarvii mennä Suomesta sen kauemmas kuin Venäjälle tai Valko-Venäjälle, niin tilanne on jo sananvapauden näkökulmasta oikeastaan ihan hirvittävä. Hesari olisi ollut valmis tekemään sananvapausasioissa niin kuin yhteistyötä myös vainottujen turkkilaisten toimittajien kanssa, mutta se osoittautui lopulta heille ihan liian vaaralliseksi. You wouldn't have an idea. They would immediately find you out and can even put you in jail. Suomessa kuka tahansa saa haukkua hallitusta tai Helsingin Sanomia. Oikeisto ryönää! Punavihreän eliitin media! Ja Suomessa kuka tahansa saa perustaa aivan vapaasti oman lehteensä. Pidetään siitä kiinni, vai mitä, Viktor Orban?